Timo Everi, millaisena näet tällä hetkellä suomalaisen urheilumarkkinoinnin tilanteen? No, kyllä mä näen sen lupaavana. Sekä niin kuin tuotteen ja urheilun puolella on ymmärretty tämän niin kuin tuotteistamisen ja yhteisön yhteenkuluttamisen merkitys koko ajan paremmin ja paremmin. Ja me toivottavasti parannetaan koko ajan tuotetta. Sitten samaan aikaan markkinoijat huomaa, että urheiluyhteisöllä on valtava yhteenkuuluvuus ja voima. Ja se on aika paljon kuitenkin, jos lavennetaan vähän niin kuin muille kulttuurin osa-alueille, niin meitä niin kuin laji- ja urheiluihmisiä niin yhdistää kyllä se niin kuin yhteenkuuluvuus. Ja sitä kautta niin kuin siitä markkinoinnin merkitys ymmärretään. Ja niin kuin ymmärretäänkö se niin kuin tukena vai ymmärretäänkö se liiketoimintana, mutta sen kaupallinen arvo ymmärretään ja siihen uskotaan ja sitä, sen merkitystä arvostetaan. Vaikutat nykyisin hieman enemmän tuolla jääkiekkopuolella, mutta vanhana jenkkifudismiehenä. Miten näet jenkkifudiksen ja nimenomaan urheilulajina mainostajille sopivana kohteena? No, jenkkifudissa on kaupunkilainen laji, lähtökohtaisesti erittäin kaupallinen, se on moderni, se on, sitä voisi laji vaikea, omalla tavallaan pienen vaikeudenkin takia kutsua pikkuisen akateemiseksi, niin kyllähän se tarjoaa markkinoille tietysti aika hyvää kohdentamisen mahdollisuutta. En usko, että jenkkifudissa joutuu maksamaan yhtään enempää kuin mikä lajin koko Suomessa, eli kanavana se on kyllä ihan käyttökelpoinen.